No niin, tervetuloa kesän pariin, ja tällä kertaa meillä on uusi hieno pikselipeli. Mä tykkään pikselipeleistä. Tässä on silti pikselit aika hyviä. Tai hyvin pikselöity peli. Silti. Tai no, tausta on tällä hetkellä aika huono, mutta ihan sama. Eli tämän pelin nimi on Selteret, kuten tässä näkyy, ja mä pelasin tätä vähän sen. Mä 8 päivää pelasin näin. Vähän tälleen opettelin ja silleen. Elikkä tässä on niinku... Tehdään aina tämmönen... Perhe... Oma perhe. Joo, saatiin tommosen. Tässä saa vaikka... Niinku saat just silleen valita vähän tämmösiä omanlaisia tatseja. Josta sitten löytyy kaikkea erikoista. Tehdään kunnon meidän hyvin vahva isä henkilö tänne. Mä haluun... Mä haluun vaihtaa meidän paitaa. Mistä mä vaihdan paidat? Tosta. Niin. Näin se kyllä musta. Tää on kunnon huppari sille. Noin. Sitten aletaan... Mikä on hyvä nimi? Laitetaan vaikka maailman kielteisin nimi. Ei. Sitten... Mulla on tuossa toisessa pelissä koko ajan ruoka loppu, niin mä tein tehdä... Aina useasta niitä tämmösiä vähän syöpiä. Koska siis ruokaa koko ajan läpi. Ja tässä pelissä on aika vaikea kuin ruoka. Noniin. Otetaan aikaa randomaisilla. En mä tiiä. Mä en haluu tommoista päälle. Otan tää, se sopii sille hyvin. Paidan väri oisko... Hardskin... Skin... Näin tullu mie... Tosta, vaatteen väri. Otetaan punainen, noin. Se on kuulun tämmönen seriffi, jolta on tosta hajannut jo paita ja niin edespäin. No, tästäkin tuli Small Eater. Mä en halu... Mä haluun tästä semmosen... Loogisen. Joo, logiikalla ihan hyvä. Mikä se, mä en muista. Mä otan tällä joku nimiä. Otan Mark. Miksi ei? Noniin. Sitten apua. En mä tätä vielä ehtinyt tässä. Mä haluun ihan toisenlaisen. Mä haluun vielä toisenlaisen. No niin, tässä on hyvä. Sillä on hyvä puku. Se pitää vaan erottautua. Melissa. Kyllä sekä tapa. Vai siis onko se poika vai tyttö? En mä tii. Brainbox. No ei todellakaan. Tano, onko se taso ihan hyvä? Brainbox onko se ihan ok? Mä oon sulle erilaiset host. Kun on tommoset pitkät. Turha isossa vaatteessa. Sopii vaan. Kyllä se kelpaa tänne. Sitten... Mennään tähän tälle. Laitan tänne... Clario, joo, se on hyvä. Se näyttää ihan hyvältä. Joo. Ja se nukkuu hyvin syvällisesti. Se nukkuu. Hyper. Niitä on kova juoksija tuolla. Billy. Kiusaaja. En mä halu kiusaaja. Arend. Viisas pöksy. Niin ne lapset ei oo ihan niin hyviä kuin vanhemmat. Mm.
Tuomata Arendi. Arend voi olla ihan ok. Sitten täällä pystyy koko perheen nimi. Mikä on hyvä? Joka. Ei ku. Jolkaset. Noin. Jolkaset. Niin, nyt on hyvä. Sitten lemmikin nimi. Voisi olla Piki. Ja se tulee olemaan koira. Koska koira on paras. Ja koska, no otan nimen siksi, koska kunnioitan kaverin koiran kuolemista, se kuolee. En halua pelata totuoria. Niin, minä kunnioitan tätä urhatta koiraa. Jos se kuvan lähettikin mulle. Rippin piis. Lataappa nytte. Tässä on mennyt 6 minuuttia tätä pelin aloittamiseen. Tässä voi tulla vielä. No niin. Nyt me ollaan täällä feilaamassa. Hienoa. Luetaan, mä haluan lukea kirjaa. Noin. We made it. Jee. Täällä on jotain hienoa. Selvittyy. Mark on se karja and orbit dog. Piki. Ei no. Noniin. Nää ei usko, että löystää paikan. Joo, täällä on toivottavasti, toivon minäkin, että täällä on turvallista. Ekana, mitä mä haluan tehdä. Sinä tänne. Craftaa meille huone tonne. Niin olis jo. Haluan craft item. Ostier 2. No, laitetaan tänne yksi tämmönen. Tommonen. Mitä sä nyt sinne alas met, kun sä met sinne rakentaa? Niin. Ei ku koira nukkuu siellä. Mitä se siellä tekee? No koska me ollaan nyt ihan alussa. Meidän kannattaa lähettää meidän ensimmäinen partio. Lähetään lapset ulos. Glario. Koska alussa kannattaa lähettää. Ja tää mappi on aina erilainen. Pitää ottaa, toke pitää ottaa mukaan. Noin. Noin. Kai toivottavasti nyt käy tulla koululla. Voisin mahdollisimman vähän kuluttaa vettä. Niin. Ei, ei noin ku. Tästä näin. Epuike. Confirm. Epuike. Send party. Noin. Nyt ne lähtee sinne ulos. Nää kahdesta jää rakentaa muut lähtee ulos. Lähemmän. Noin. Ja meidän pitää yrittää saada sitä vettä, koska muistaakseni. Voi vitsi. Niin kolmantena päivänä miten mä saan ton tapettua? Aina mä tarviin trappe. Sä voit päivitä se nyt kunnolliseksi. Mä niinku nyt rakennetaan mahdollisimman paljon näistä jutuista, mitä nää vaatii tänne. Eikö voimalla mukaan saa tota yhtään nopeammin? Tosta näin. Joo. No totta kai ettikää kaikkea. Se on arvistava, kun se ei ilmoita aina, kun tulee tää se. Se vaan laittaa se merkki ja mä aina huomaa sitä. Niin ne joskus, niinku, jos se ei tee tarpeeksi nopeasti, niin ei sitten tutki sitä paikkaa.
Joten ne lähti sinne turhaan. Noin. Kyllä, tavaraa. Ruokaa, jes. Joo, otetaan kaikki. Eltynyt narua, koska se on hyvin... Jos sä saat narua heti alkuun, saa sit niinku trappeja, jolla saat niinku eläimiä tätä ylhäältä. Joka ihan niinku pestin. Juu, mä otan kaikkia sieltä, mitä saa. Koska kaikki tavarat on hyödyllisiä. Miksi mä menen näitä aina? Tää haluaisi nukkua. No, meillä on onneksi jo sänky. Koska tiesin tämän tulevan. Mulla on tästä speed apata. Tosta nopeasti. Joo. Mene nukku. Ja niin mun pitää laittaa nää kaikki tänään sitten osaa itse huolehtia itsestään. Että mun ei koko ajan tarvii näitä. Että ne niinku osaa sille itse muun muassa syödä, juoda. Mitäkö nyt sitten? Tähän vessa. Siitä voi olla apua. Ja sitten me tarvitaan vielä suihku, niin sitten on kaikki. Mitä me tähän alkuun tarvitaan. Onkohan valo muuten pakollinen? En mä tiedä, täällä alhaalla ei yhtään valo. Tuntuu, että se kyllä se niinku nopeuttaisi muun muassa tätä rakentamista. Tuli taas. Katsotaanpa. Ei, mä en saa tota... Vitsi, täällä on hyödyllistä tavaraa. Tuo pitää. Tää on ehkä paras aloitus, mitä mä ikinä tehnyt koko pelissä. Mitäs muuta petarki? Kumilla voi puhdistaa. Ton työkalut kannattaa ottaa aina. Kaiketi. Mä en ole koskaan ei kyllä saanut työkalua. Mulla olisi ton niitti käteen, että ne sais kannettua, koska se antaa kaksi tämmöstä lokerikkoa. Mut nyt yritetään muistaa, että koulussa pitää käydä myöhemminkin. Joo. Sä voit vielä craftata meille vessan. Onks täällä vessa? Musta tuntuu, että ei kyllä ole. Uuni kyllä löytyis. Toi boksikin vois. Siinä voi olla näitä vitsit työtavarot. No nyt ei vielä tarvita. No tehdään tätä... Pukettoilta. Mä en tiedä onko se burttia. Pörsän medkitti. Sillä saa hyvin. Miksi meillä ei oo täällä niinku... Messaa? Onko se mukaan kolmos tieri? Spike Trap. Meksi Frekykler. Tämäkin pitäis varmaan jossain vaiheessa rakentaa, kyllä aika kallis. Jee, vasta kolmasessa on. Tehdään tommonen. Minnes meidän laitetaan se? No suihkun viereen tommonen. Kaikki käy aina potolla. Noin. Mahtavaa. Kuinka pitsikkaavan tää nukkuu? Etkö sitä ikuisuus nukkuu? Hei, mitä ihmettä? Tulee jo sadetta. Okei. Okay. Joo, hieno. Ei ku... Ota kaikki. Sitten pitää konfermata. No, nyt meillä on kyllä tavaraa. Ja seuraavalla reissulla me saadaan tämäkin sinne tammuneen sinne mukaan, niin me saadaan enemmän. Eli koulu meidän pitää vielä käydä, koska sillä on tavaraa. Ei piki löysi. Mitä tää menee tekee?
Marke takaisin nyt. Ei kun elä nyt. Tuut nyt takaisin. Varmaan tarvitaan tämmönen toinen vesi juttu. Jos sataa, me saadaan vettä ja vesi on tässä niinku extreme tärkeää, koska veden avulla me pystytään mennä matkoille. Feeling okei, okay, no se on hyvä. Ai niin, mun pitää laittaa nää lapsetkin, että nää on automaattisia. Dogille pitää antaa hieman ruokaa. Niin. Oottakaa hetki. Palata vielä tänne. Rakentakaa yksi sänky vielä tänne. Näin. Joo, niin, että kiitos kun katsoitte. Toivottavasti nautitte tästä mahtavasta sarjasta. Ja jos tykkäätte tästä pelistä, painatkaa tykkäysnappia, niin teen sitä lisää videota. No joka tapauksessa minä teen ainakin kolme videota. Mutta kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte. Ja tämä oli ensimmäinen video. Tää on muita hieman pitempi, mutta muut videot tulevat 10 minuuttia. Joten moikka